sitten on elakko. Sekä pitkästä aikaa HPS juniori Valtteri Marttinen. Muistatko se liikenneympyrä, missä pääsee Pirkkolaan? Joo. Niin se Pakilan Lidlin jälkeen, niin vähän siitä Maunula S:lle päin, niin se vasemmalla puolella tietä, kun menee Maunulaan päin. Nyt tulee maali, Jes! Hei! Hakka maailman vasentiin maikkuun, kun otat tupakin. Ei ole vielä pidettä. Aaaa! Ei siis se on vielä postissa. Joo, kato kun baari voi olla aukeaa. Ei kato kertaa siellä, kato. Jes! Oi! Oi! Anna mennä, anna mennä! Nyt! Oi! Oi! Joku nuori hiili. Ei se vielä. Sillä on vielä se... Mene! Ilman siitä, kun sillä oli molemmissa Tuutsä täällä, ootsä miettinyt tuutsä? Ootsä niinku vielä tavallaan viisipailla? Varmaan tuun joskus heinäkuun puolivälin jälkeen treenaan johon. En vie sitten kattonne nelosehona sitten. Isommalla porukalla tai tällaista. Onko tarkoitus? Kyllä, tarkoitus on ollut varmaan, että yhteistyötä tehtäisiin, mutta se nyt... Vähän kuulemaan kaupunkilta sulle stadionia. Tuleeko nyt nousu? No, joka vuosihan siellä on yritetty nousta ykköseen, mutta aina on oltu siellä kasti vielä. Kuka siellä ykkösessä tavallaan on niin se potentiaalinen? Se myös tulee alusta. Niin vaan on tämä ehkä sitten, kun pakotetaan pulla. Tää on mulla nytkin, mutta pitäis lähteä taas kaupissa. Nyt ei ole mitään, koska se aika. Tuo on kaikenlaista. No, saat 4 mä voin myydä. Ei, kun mä tarkoitan, että nehän niissä pitäisi olla, niissä vakuutus ja päällä. Tai se, että sun on lopus heittää. Niin, siis nimenomaan. Viisi tuoretta jalkaa.
Aivan. Tuoli Valle! PS siirtyy ottelussa 4-0 johtoon. Maalintekijänä ei ollut, että meillä oli niitä 998 siinä. Ei se ollut, kyllä se on 99. Että ei tässä ole mun mielestä sitä tota... Keskiviikko 17.